Hei, minä olen Dim. Mikä sinun nimi on? Hei, minun nimi on Hum. Hauskaa tutustua. Hauskaa tutustua. Mistä sinä olet kotoisin? Minä olen kotoisin Vietnamista. Mitä kieltä sinä puhut? Minun äidinkieli on Vietnam, mutta puhun myös englantia. Kuinka vanha sinä olet? Minä olen 32 vuotta vanha. Oletko sinä opiskelija? Joo, olen. Missä sinä asut? Minä asun Oulussa. Paljonko paita maksaa? Se maksaa 34 euroa 50 senttiä. Maksaako bussilippu paljon? Ei bussilippu ei maksa paljon. Milloin Suomen kuusi on? Kurssi on maanantaina, keskiviikkona ja perjantaina. Moi moi. Nähdään huomenna. Nähdään, moikka!